Tämänhetkinen työ Elisalla mahdollistaa itse asiassa aika paljonkin asioita. Vuorotyö on mun mielestä loistava juttu. Silleen tehtiin tehdä ennen töitä myös asioita, mitkä jäisi sitten muiden töiden jälkeen tehtäväksi. Töiden ja opiskelun yhdistäminen on onnistunut tosi jouhevasti. Ja mä koen, että mun opiskelut ja työ täydentää ihan täydellisesti toinen toisiaan. Esimerkiksi meillä on 6 tunnin työpäiviä, niin mulla riittää aikaa urheilemiseen, mun riittää aikaa sit lukemiseen. Mä sanoisin, että se on tosi reilua. Jokainen, niin kun, on se sitten asiakas tai työkaveri tai mikä, niin kaikkia kohdellaan niin kun, ihmisenä. Et se on niin kun, mulle ollut tosi tärkeää. Elisalla mä voin olla mä.